Get the fucking star. Puol tuntia pyörinyt jo tossa vittu. 24 tuntia pyörinyt sen sellainen ikään. Jumalautta. Going insane. Väh? Suurin piirtein. Niillä sanoilla pystyy ton meikäläisen, tai tän vitun pelikerran, periaatteessa yksinkertaisesti selittämään. Going insane. Noni. Tum. Excellent. It's a blue moon. Mitä vittu on tää lulkunut? Blue sun. Ihan sama. Ihan kun tuolta kuuluis jotain autoa, entä tuot tulkot? Voi olla, että siellä vaan tuulee. Jaha. Tehän ette sitä kuulla, kun meillä on näin niin hyvät mikit täällä tän hetkellä, että ne ei auta mitään muuta kuin mun ajatukset. Jotka on fuck this shit. Fuck this shit. Galaxy complete! Monessa mesta tää nyt niinku oli? Viides. Viides? Nyt aukes kuudes. Aukes kuudes? Joo. Ei, tää oli viides. Ei kun neljäs. Nyt aukes viides. Joo. Neljä. Miks mä muistaisin, että... Kuus mestahan tässä oli. Mä muistaisin, että 60 oli... 60 tähteä pitää saada, että pääsee tämän pelin läpi. Kai. 60. Joo. Ei näköjään. 23 tarvitaan. Joo. Okei. Okay. And when it reaches zero, the Comet Observatory will regain full power and fly as a starship again. Center of the universe. Tiesittekö te, mitä universumin keskustassa on? Siellä on paskaa. Siellä on paskaa. Siellä on paskaa. Roll credits, vittu. Sitä on Center of the Universe. Roll credits. Taas piikkaa, vittu. Taas piikkaa. Mä en vittu tiedä, miten sä onnistut siihen. Mulla toi puhe niinku ihan... Mulla on ihan vitusti duuni aina niinku fiksata nää sun piikkailut. Se on mä ihan vitusti hirveä pahoillani. Niinku ihan uskomattoman paljon työtä. Missä sä no olet? Eikö se kiva, mulla on työllistävä vaikutus? No ei ole. Vittu, mä voisin... Satana, kun tästä saatana saisi rahaa sen verran, että mä palkkaisin jonkun vittu editoimaan nää videot. Satanan 800 bukka. Vedän jo huiviis. Paljon meillä oli? 512. Nois, mihin se menet? No, ajattelin käydä hakemaan näitä tähtiä, kun me ei niitä otettu täältä. Ah, niin joo. Kun me tarvitaan niitä yllättävän paljon vielä. True. Täältä me haettiin 2 ja 1. Millä helvetillä me saa se auki? Aukee. Siinä pitää varmaan saada tarpeeksi. Hetkinen, monta mestaa täällä on? Niin kuin 1, 2, 3, 4. Näistä saa niinku 10 nyt. Saa näistä enemmän. Melkein 10. Eli mun pitäisi saada niinku kaikesta kaikki tähdet. Ja sit siellä on niitä nopeuskomettoja, niin. Mistä saa tähdet, niin. Et niillä pystyy skippaamaan ehkä yhden tähden jostain. Blisterin kore, yes. Kuulostaa siistiltä. Blisters. Aa, laava mesta. Tuo laava tappaa. Fun fact of the day, laava tappaa. Tiesittekö sitä? Ei vittu, joudunko mä taas ottaa se saatana? Pavianikin, eikö siinä ole noita palasia noissa? No katos vaan, niinpä se onkin. Embedded in ice. Tää olis kiva, jos mun ei tarvitse luistella tässä. Ja vetää jotain vitun piruetteja. Niinku, mä saan lyöty, mä lyön yhtä, niin sen jälkeen ajan tässä ei se ollut. Tää on, mä olin siinä kohdalla, kiitos. Peli. Ei, omasta mielestäsi joo, mutta peli oli eri mieltä. Ei vittu, mä oon niinku niin... Your opinion does not count. Kyllä silloin... Mut mun mielipiteellä on merkitys. Älkää valittako. Ei Marion mukaan. Fuck Maria. Ei kiitos. Ei kiitos. No niin, otan ne kiitos. Ja tämä rikki, missä sä olet? Toisella puolella. No. Tietenkin se on toisella. Ei ku keskellä. No niin. Mä autoin kaveri hädässä. Nyt tulee. Autoit se syväjäästä ja potkasit päähän. Joo. Fuck you. Missä täällä oli, kun oli tuolle? Wahoo! Hyvä. Kiitti Mario, kun pysähdyt siihen. Mennään nyt. Nyt lennä. Sinne first try. Laneet tänne saa. Mikä vitu Oreo keksitään? No
todennäköisesti tämä on just semmonen oreokeksi. Maria sanoi, että I'm hungry. Kun on molten core. I wish I had a pizza. Mitä vittu näet tekee? Anyways. Hetkonen, pitääks mun tehdä tolle jotain? Todennäköisesti ei. Ai. Mun pitää silti... Näköjään. Siellä on nuolet ylöspäin. Älkää tulko tänne, hei. Oikeesti. No jotain liftejä. Apua. On. Mitkä? Piikiket karvapalloja. Apua, apua, apua liiku. Apua, apua. Mario syö papua. Missä? Mitä? Mitä mun täytyy tehdä? Sun pitää varmaan saada liekki niihin. Mihin? No noihin vaaseihin. Siinä on toi nuoli ylöspäin. Pystyis mä lyömään sua? En näköjä. Mistä vittu? Saas mä täältä ylhäältä jotain? Terses on porn. Joo, niin on. Kyllä, olet aina. Pitää hakea tulikukka Mario. Tulikukka Mario, käännä. Tulikukka Mario. Kiitos. Mistäs vitusta mä vedän tulikukat tähän väliin? Tuliluikut. Tulikukka. Siitä, niin kato. Blim, blim, blim. Aplaa. Noin. Ai, se tuli sit vielä tonne taakse. Told you. Oh shit. Noin varmaan palaa nätisti, noin karvapallo. Ehkä. Aha. Wow. That's some long ass spikes. Älkää itseasiassa seuratko, mä alkaa kilttejä. Mutta on niin vammasti, että sä ammut tuolla pyöräyttämällä tuota kapulaa. Kato, kun kärähti nätistä. Pyöräyttämällä kapulaa. Siis ravistamalla. Niin. Tervetuloa saatana tähän peliin. Oho. Joo, mun loppuu tää just. Jep. Ei mitään kiirettä. Mä otan nää. Ehkä mä saan siitä se yhden luman jossain vaiheessa. Jäbällä oli niinku niin lähellä toi game overi tässä näin, mutta nyt ridiimasit itse se 7 elämää. Onko sen mukaan... Niin onko se 0 game overi vieläkin? Joo. Jei! Ja meillä oli sen tää muutama game overi tos Sunshineissa. Joo, siinä oli ihan muutama joo. Ne oli ne vitun yhdet kentät kaikki. Vitun tasoloikkakentät. Oh wait! Saatana tasoloikka kenttiin, mutta tasoloikka pelissä. Mitä tää on? What is this fucking madness? Aha. Macho madness. Ja sit tiedän. Okei. Macho madness. Ooh yeah. Mä tiedän. Cream of the crop. Ai, star pizza. No otetaan nää. Niin kauan aina, kun se yks huomaa, että hei, tuolla oli muuten... Mun niitä tarvii, monta niitä tarvii sille yhdelle? 800. Joo. Eli ihan vitusti. Hei, kato kukka. It's a flower. Burn them all. I like flowers. Mä oon hortonomit. onks hortonomit niitä kukka-ihmisiä? On just, on okay. Kyllä. Tulee muuten parit bitsit näistä, hei. Joo, tulee muuten. Pitäisikö farmaa? No mä vähän... Koko jakso tätä samaa. Apuva. Ja sit vaan tein, mitä te duunatte? Ette te etene ollenkaan tossa pelissä. Ei edetäkään. Se ihan sama. Se on vähän sama kuin mä pelaisin tota... Mikä tää nyt on? Oho. Eiks tää? Mhm. Luulitteks te oikeesti me pelataan ne teidän iloksi? No ei. Oh shit! Jaha. Mitä vitus? Vittu! Just kerkes. Shit. Se oli niin lähellä. Blibli. Ai, sieltä tulee yksi. Nyt se on siellä. Se siitä... No more farming for you boys. Vittu, väärä nappi. Come on! Get good. Miten vitussa tonne pitäis niinku... Okei. Okay. Toi oli niinku... Okei. Okay. Mad skills. Nyt tää on kunno niinku... 360 no-scope. Joo, kyllä. Just se. Kaikki ohi. Tietenkin. Totta kai. Luulet sen mä vittu mitään jotain kolikoita haluat. Siihen mitä niilläkin tekee yhtään mitään. Itse asiassa niille ei tee yhtään mitään. Etenkään. Et jos ne on star pizza, niin sit mä oisin voinut wow shit. Just toi siellä, pay attention. Ei enää. Hetkinen. Väärä suunta, juokset toisen suuntaan. Mitä vittu mä... No ihan sama. No käy se noinkin. Joo. Tyyli vapaa. Mhm. On. Ja sit tää on meitä saatana. Tuolla tommonen. Joo. Mitä jos te ette... Varo!
joo, kyllä mä varon sitä. Ei tarvi niinku kat kertaa käskeä. Onneksi mä sanon vaan kerran. Muahahaha. Kolikko, pysy siellä hetken aikaa. Mä tarviin sua kohta. Stay put, please. Aha. Tois ollut kova, jos ei osu sun. Ei vittu, osu mitenkään. Siis miten helvetistä? Ei muuta kuin sieltä vaan ja mad skillsillä paukuttaa palloja. Joo, okei. Okay. Halusko se paukuttaa vitu juttu tulla? Elikkä pop ja pop. Missed it. No ylläri, et missasi. Mä veikkaan, et aha, tuli ei tapa tulta. Ei näköjään. Mut tuli tappaa tulen. No just, oh shit. Hyppäsin suoraan sitä päin. Noni, ja siis lipe. Siis ei jumalauta. Mario ja Mario vitu askelvirheet. On joo. Nää vitun askelvirheet. Unfucking believable. Unfucking believable. Believable. Aha, just. Noni, nyt käy nyt takas päin. I'm melting. What a world, what a world. Noni. Yppi. Älä osu muuhun, kiitos. Tiedätkö, mikä ei tunnu niin inhottavalta kuin se, että sulla on huuli halki. Ja sit kun sä hymyilet tai teet jotain semmoista niin kuin normaali puheesta poikkeavaa, niin sit se pamahtaa auki uudestaan silleen, että pärähtää kyynelleet silmiin vittu tai tekee kipeätä. Niin no, niin se varmaan menee. Tule tänne, kiitos. Siis ei jumalauta oikeesti. Ja taas! Näin. Täältä. Häh? Miks sä mut tosta niinku täältä kauempaa? Lentääks noin pitkällis? Boltsi. Justhän mä kokeilin sitä, että se ei menny. Ei vaan siis tarkoitin niinku tuolta. Siis mitä? Yritän se... Tästä alhaalta, ei täältä, vaan tuolta niinku alapuolelta. Alapuolella. No mä kerron sulle heti, kun sä pääsit sinne asti. Mä nyt odotan ainakin vitun kukkaa taas. Niin täältä. No eipä kovin hyvältä. Se slope to slope ainakin noin. Joo, ei se näköjään riitä. No niin, vittu, tule nyt, saatana! Ei jumalauta. Aina toi toinen. Nyt mun pitäis taas päästä tän ohi jotenkin, et mä en kuole. Tää musiikki on ihan vittu raivosta. Se ei tonne alle. Okei. Okay. Mistä vitusta tästäkö? Much more early. Mhm. Tuo pitää vissiin hypätä ja heittää sen. Veikkaisin. Vittu, tää on typerää! Go. Tässä ei oo minkä... Mut hei nyt se api näyttää. Mitäs sä olit tästä? Nyt se on sun... Vittu! Come on! Ket sun pitää hypätä? Todennäköisesti. Noni, lopun nyt hei! Jiip! Mario katso sille... Holy shit, it's a fireball! Coming at my way! Mun pitää hypätä. Kun mä hyppään... Sä osut ekalla. Niin. Excellent. En tiedä miten mä osun siihen ekalla. Hyvä kysymys. Kato. Aha! Oh shit! Ei! Vittu! Ensi kerralla pelimuruses.